Moi! No niin! Kuuletteko te mua? Onks meillä kaikki hyvin? Mä luotan suuhun. Onks täällä miehiä ja poikia tänään katsomassa? Jossain on. Tää ei oo mikään läppäjuttu, tää on vähän hurja juttu, mutta on pyörinyt mun päässä tämän viikolla tosi paljon, kun on julkistettu hirveän surullista tutkimustietoa siitä, mitä meidän ikäiset miehet ajattelee naisiin kohdistuvasta väkivallasta. Ja se on kauheat luettavaa, mutta se on tärkeä muistutus siitä, että tasa-arvo ei toteudu millään tavalla vielä riittävästi tässäkään maassa. Ja mä toivon, että varsinkin me miehet voidaan miettiä tätä asiaa, puhua tästä asiasta, puuttua tähän asiaan ja muuttaa sitä kammottavaa statistiikkaa, mitä me voidaan lukea valitettavasti edelleen. Ja väkivallan uhri ei ole ikinä syyllinen. Mä kuulin laulua kulmakaarissa. Pilkku tuli, mut ne sai vielä tilata. Tarjoilija sai satasit kaikilta. Mä toivon niin. On ollut tosi surullinen, mutta tänään mä luotan tulevaan. Ei pimeys on lopullinen, vaikka se koittaakin satuttaa. Niin mä luotan tulevaan. Mä luin lehdestä pitkän jutun, siitä on istutettu puita Helsinkiin. Pari vuotta niin koko kaupunki kukkii. Naapurit tuli kotiin juhlista, mä jäin katsomaan ikkunasta, kun ne suuteli ekaa kertaa vuosiin. On ollut tosi surullinen, mutta tänään mä luotan tulevaan. Ei pimeys on lopullinen, mä se koittaakin satuttaa. Niin mä luotan tulevaan. Joo, mä luotan tulevaan. Hetken mä meinasin melkein luovuttaa. Mutta nyt kun mä katselen kaupungin lampuja, ne syttyy.
niin mä luotan tulevaan. Joo, mä luotan tulevaan. Joo, mä luotan tulevaan. Kiitti paljon!